Viestille keko. Nyt meidän kryppi siinä viestee. Ai no mihin mä käytänkään sitä. Sulle lä... Facebookiin ihan kaikkeen mun pyttyä juttu. Kaikki Facebookin katso oli ihan perseestä. Mitis Reina kurkkaa se tappoi minut? Täällä on tuuppa. Spike down A. Tulossa ollaan. Mä siis käytän kyllä Facebookiin ihan koko ajamaan. Se on ihan näppärä silleen niinku tapahtumia varten tai tolleen. Joo. Voit käyttää enää. Käyttää enää kutsuttu mihinkään tapahtumiin. Noo. Spike planted. Ai ai, väärä nappula. Haakeli. Oi. Se oli. Ai, hyvä. Last player standing. Baxter. Voihan me ripale. Jep. Mut joo, me tehdään siis siihen myös WhatsApp-ryhmä just sen takia, koska kaikille ei oo Facebookia, mut Facebookin me vaan tehtiin tapahtumaa, että me voidaan perseillä. Ei, vaan vähän pysyy kartalla siitä, että... Perseillä. Ketkä sitten... Perseillä. Oh, hiljaa! Perseillä. Mä oon vähän myös täältä. Otas ne tuu pöydä. Heitti alle seinä. Joo. Mä tuun sinne. Mä puolen. Tuu. Kuolin jo. Planted. Mun tuli persikkeä. Se vittu. Vittu on vitun killjoy, vittu pipo heilu, kun saatana vittu herne. Herpes. Herpes. No se mikä sulla on tässä. Tässä ranteessa kutisee. Tiedähän. Kyllähän sä nyt sä tiedät. Herpes. Perusranne. Perusranne. Ranne herpes. Klassinen. Ja kun sale tulee A:lle. Vaikka ne tulee nyt B:lle, ne luulet me nyt vittu Forstaka täällä, nyt tulee sale B:lle. Ei se, ne tuli tänne. Hyvä killjoy. Minne vittuun toi mun saavu tippu? Onko Reine, että hävi pusikkaa saa? Miten teet 103 päähän? Tää vartalo 103 on. Varmaan seinän takaisin. Mä oon pökäälen. Pökäleiden. Spike down A. Ei persi, kun mä en edes näin. Saakeli! Mitä vittu? Osu siitä vikaa kurin päähän. None of my stuff has malfunctioned yet. Can we celebrate that? Eikö se jotenkin silleen? Pim peli pom, pim peli pom, pim peli pom. Tai jotenkin. Jotenkin silleen, joo. We'll bring it back. Mark deployed. Why bad, bad? Why my bad? Listen up. Grenade. Oh, in the pass, the pass, lappy. Out of charges. Bomb buddy out. The pass. Kolme kolme. Sage 4-1 Viperi. Reloading. Cover going out. Spike planted. Toisella side. Last player standing. Tu perse.
Heiksi on. Ne juksuttivat. Aavellista toiset. Kusi perseet. Saat olla parempi ase. Ainakin tuolla. Meillä oli Phantom. Tavallaan no. Vänskytin. Vänkkör. Se ei vaan vaan, se voi olla niin. Se ei oikein näy. Oho. I feel a strain. Block it out, Omen. Block it out, Omen. Ratos Ferikal. Ah. Stratosfäärinen kusutus. Mun kommenttiin on tullut 13,8000 tykkäystä. Missä sovelluksessa? TikTokissa. Oho. Kulkikuuluisuus. Joo. Oho. Ihan vitun tyhjä kommentti vielä. Mä olen saprahaa sit. Mitä siinäkään se? Oishan se kiva, jos kommenteista sais rahaa. Ois mahtavaa. Seija tippuu. Aika hiljainen. Killjoy oli täällä niitten spawnissa. Tossa on kuullu plänttejä, niin... Ei sakeli! Spike planted. Hui! Lähin menemään luotin se, että joku teistä kuitenkin defusaa se, joka haluu ulti. Niin, lähit vaan. Minun tehtäväni on tehty. Haluaako joku tuollaisen? Mikä toi? Joku pillu. Pimpeli bom, pimpeli bom, pimpeli bom. Niin jätit. Aikamoinen offu änkeli. Mä nyt taas ulttaan tän maan kelien tapee siis. Midist, eikö kai... Midist rei. Oho. Ampu kaks päähän. Engineer killed. Here comes the party! Pommi täällä. Spike down A. Voittu. Sata. Se heilas. Hei! Lähtee varmaan B:lle. Mut eikö se spike ollu? Joo, se on spike. Saatte spike. Aa. Se reina on siinä midissä. Joo, tai siis se meni tuonne sisään. Aa. Ai kitseni. Ei menny. Aa, okei, no se tuli pois. Jos se tuli tänne päin, se tarkoittaa, että Sakekin tulee tänne päin. Ei plantteja. Okei. Mä tulen... Spike planted. Mä tulen täältä midis sinne päin. Toi valli. Näkyy, että me mitä mintu pillu vittu reissilu perse vittu. Wait until I blind the what the heck? Ai vittua. Pimpeli pom, pimpeli pom. Haluuks sä ruus vaan sen? Jos mä seivaan nyt. Missä sä oot? Niin sit mä sain se. Osta minulle Marsalkka. Marsalkka Mannerheimosta. Täällä on. B on tyhjää.
Alkaa oppii. Pommi tää, pommi on tää. Mikä mimi me äkäkki kärtsy? You should run. One enemy remaining. Missä se räyskytin on? Puu on tällä hetkellä, se on puu. Kuolliks joku? Minä. Tarviiks sä jotain? Tää on ihan. Mä tuun tänne aalle kans nyt, kun tulee koko ajan aalle. Ja mulla ei oo marsalia tai pillua. Sitten! Ajan pussaa. Taas seinä tänne. Joo. Tuli ylhäällä reis. Mä vaan menin pelaa tyhmästi, mun unohdin tos portista vaan näkyy läpi. Ampoitin. Last player standing. Aha. Oli mun moka. Annoin mua aseenille. Ihan vitu ilmaiseksi. Catch a breath. Not that I need to, of course. Nyt niin saattaa olla rahaa operoiseen. Kaikilla itse asiassa rahaa operoidaan. Operoidaanko me vai ostaa? Mä en muista yhtään mitään nyt, kun... Okei. Miten se menee tällaisella puoli perseellä koko... Niillä on sage, mutta toivottavasti se on se. Ehkä mä asun päähän. Alle tuli Viper Valle. Miten toi ei mukaan osunut? Tää oli oikeesti mitä vittua, mä haluan nähdä toi vittu. Mikä vittu spray toi oli? Spike planted. Sitä ei kiinnostanut olla sokeena. Mitä vittua? Pimperi pom pilleri ron lilleri kukikkeli mu pappa pappa. Niin aivan. Mut joo, ne on joko lokakuun viimeinen viikonloppu tai sit marraskuun eka viikon. Volle aalo. Sake kuollu. Missä se oli se? Viper? Se oli siinä suoraan alla. Spike down A. Someone's A. One enemy remaining. Räys, kytin. Shadows traveling. Sit tappo mut. 30 seconds left. Tulee ylhäältä varmaan. Thank you.
paljon damakea sen meihin tehtyä. Hyvä tousta. Joo, better keep up. Joo, better keep up. Lahdin. Jotenkin otin full damakea, kun mä teleporttasin. Mä voin ostaa siis sulle, jos sä haluat heti siellä. Se näkyy jotenkin ihan pitu oudosti tuossa Keijon kuvassa. Sä näytit, että sä tulit siihen maahan ja sit sä olit yhtäkkiä siellä ylhäällä. Se oli tosi oudon näköinen. Mä oon teleporttasin, sit mä jotenkin otin damakea siitä. Joo. Ai vittu persele! Oli kolme spawnis vielä. Mä oon tietysti teleporttasin. Joo, mä en katsoa. Okei. Joku on tuolla ylhäällä, se jutun päällä. Ah, joo. Joku ylhäällä. Welcome to my world. Ai tää itsenis vai? Ei ku siis just sieltä sitä portsereisti. Oli siellä sen päällä. Mä en tappunut ketään. Tuo varmaan toustere. Tuo toi kitchen on niin vitun vaaraa nyt kun toi smoke menee sinne asti. Last player standing. Mikä toi muualla ensin? Miten toi ei osunu? No se ei kuulu mistään mutta. Ei niin. Yeah. Oi oi. Tuu Killjoy, tuu. Tuu. Mä olin kuollut siellä turrassa, jos ois nähnyt mut. Oho, mulle ei riittänytkään enää aseeseen. No ei murita, mulla on 1300. Mä voin nostaa, en mä tarvi tätä heavy shieldia. Aa, kyllä mä tarvin. Mä voin nostaa se Spectre, jos tarvii. Mä voin kans ottaa. Siihen mulla on vielä. Mä voin ostaa, jos mä otan kartan. Haluuksä oppaa, Kerttu? Ihan sama. Mä voin kyllä mennä. Mulla on kato ulti. Cover going out. Ai nyt sä blokkasit mun nää. Ei nää. Tää blokkasit mun näkyville sieltä tokaan smokeen. Mä yritin ottaa ton toisen puolen. No, nyt ne on täällä. Nyt on saitu. Yksi ylhäällä. Yksi meidän nestis. Spike planted. Enemy spotted A. Cover going out. Joo, se on, jos sä haluut se. Aika vaarana. Varo, tulee sinko. Ai. Player standing. Ja löi vielä. Tuo mun hiiri. Jotenkin. On se jokin muruseen just sen serkaan. Switching sides. Siellä ku karvasiin sun hiirimatos. Jaa, että tää on vielä voitettavissa. Vaikka tää on kyllä potsus voittaneen mappi. Mä en muista, että kai tää on varmaan potsus voittaneen. Oho, joku käyttää ghostia. Let me show you how the boss does it. Let me show you how the boss does it. Shadows traveling. Nice deploy. Target left. No you don't. Tulee takaa. Ai ai. Mitä vittu mun? Yhtäkkiä skippasin ihan vitusi frameja.
Last player standing. One enemy remaining. Mä itse laittu TR ja sit se ite kuoli siihen. Se on se juttu. Okay. Okay. Haita paska! Mä olin ihan vitu vähän HP. Nää testaa hyökkäys voitu. Takaa tulee toinen. Kaks takaa. Reissi 101. Spike down A. Don't get shot. Human brains are hard to replace. Cat lost food, yeah. Missä Keijo? Hei, jos hyppää tää, niin kuinka monta kierros tehtiin tehdä tästä ympäristöön? Jos hyppää mistä? On niin vitu pieni sensse, et varmaan vittu puolta. Yhden perseen verran. Menkää te sinne, oi! Menen tänne B:lle. Mistä tulee jengi? The hunt begins. Itse mä ammuskellaan noit pitkään tuolla, niin ei niitä kiinnostanut yhtään kääntyä kattoon vasemmalle. Mä olin niiden vieressä. Paista paska. Onks toi meidän? Onks toi Ruusu sun smoke? Ei ku se on tuolla ihan toisaalla. Varmaan lähti orota tuomaan pelle. Jep. Joo, kuuluu. Tulee tänne. Ai sä plänttäsit, fuck! Ne ehti defusa. Joo, niin ehti. No voi kakka! Sä et sanonut, mä en kuulu sitä tässä. Mä heti alussa, et sä menee pelle. Oh, okay. Last player standing. Oliko se ihan vapaa vai? Joo, ei siellä ollut mitään. Siellä oli Sage Wall, mutta se oli vissiin ratatoin myös se. Mennään Vandalla tähän mappiin. Parempasta. Kumpaan mennään? Mennään vaan Aalle, mä heitetään Wallin. Okei, sit mä otanko ehkä Phantomi. Let's go! Shadows traveling. Come on, let's go! Bombardier! Blinded. I'm blind, isn't it? Killed my hey! One enemy remaining. Good job, guys. Good job. Anyone have any splints? I may have jammed my fingers. Multiple fingers. I can buy for you. I can buy for you. Mä oon nyt vielä. Nyt on kerran, kun me saatiin toi. Fuck! Mennään vaan. No, super confused. Yep.
olisin halunnut tänne Vandukan. Ottakaa varmuutta. Ai vittu, se on siellä yellow. Ajattelin, että se on siellä takana. No, se oli siellä takana, kun mä olin siellä. Se liikko siellä. Oho, vittu! Läntä. Aa. Älä. Täällä on kuutonen vandukka. Se on tuolla. Mitis? Läpäs se kieltä kankaan. Tää oli kans ruusu, jossa silleen niinku mähinää. Minussa olit heittää vaan siellä smoke siihen. Siihen plänttialueelle, siihen siteille. Ja sit mennä sinne smokein sisään plänttään. Jos sä pääs sinne huomalatta. Tää? Mun pitää vaan sitä aktivoida. Joo. Mä en tiedä, pystyykö se aktivoida kesken sen länti. En mä tiedä. Mäkä. Asti opin. Aijaa, mennäänkö mä... Minne? Minä vaan. Mä käänkin kurkkaa. Fire in the... Miten mä ikinä asun torreen? Mä en tajun. Ei nää, se on vaan vittu ärsyttävät. Mä oon aina ihan shotista vartaloa. Mä en tajun. Ah, Reina tulee takaa. Joo. I got her. Mel. Mä en tiedä mistä ne odottaa meitä. Mä voin kekostaa sulle. Joo, sulla on täydet rahat. Bom bada bam bam bada bam. Me voidaan mennä B:lle, jos te haluatte. Me ei välttää sitä. Kyllä se B käy. Tää mennä alle. Mutta Uldi. Cover going out. Oh, koreis. Joo, se oli aika tota. Hei! Miks se noin teki? Se oli... minkin näkönen... Mä en sitä kanssa sen partsille. Miten mä oon joka kerta hävin sille? Mä en tajua. Joka kerta se... Se ei se sumo päähän. Vittu toi ruususmaukki. Tai tulee sieltä edelleen se. Ai voi, mä ottaa sen poiskin. Ai tarvi. The hunt begins! Sylhäät vai alhaalla? Sä laitit sen smokin, mä en nähnyt sen toisen pojan. Mä tulin kattoo tänne päin toi Game of Lasers. Mä sen kun mä laittan sen kyllä alas. Joo. Mä enää tiedä missä toi Viperi on. Nyt niillä on oppurainen. Match point! Mennäänkö midistä? Tarvii valti midiä. Tai sit vaan kekosmokin, niin ihan sama. Jos me mennään tuonne, mennäänkö me tuonne putkeen? Putkeen ja sitten tästä alkaa. Okay, let's go. Mä otan mukaan. Night deploy! Enemy suppressed. There. Pommi haltuun.
Ai vittu, mulla vähän helttii. Täältä niitä spawnista tulee sit Reina. Ai ai ai! Ai siellä on tommonenkin. One enemy remaining. Saa jonku. Mikä vittu, oliks se Sagekin? Ottakaa oppi jostain sieltä Tracelt. En mä tiedä. Aakeko sä nyt? No voi vittu, mä just myysin sua. Se ei saa. Anna pommi. No kenellä on pommi? Sinun. Se oli aika hyvä. Mä en tiedä, että siellä on lisää Aake. Mä näin vaan Reina ja Reissi. Mä vaan ammuin musiinko sinne jonnekin. Tehdäänkö me sama? Vai? Joo, nyt mä voin jää russi edellä, kun mulla oppi. Mennä suoraan. Kaks. Pitäis olla, saitin pitäis olla tyhjä. One enemy remaining. Ai vittu, se osuu mua nopee päähän. Toi Reina. Ne tulee spawnista. Ai meidän. Ei ku niitten. Ah, mä ajattelin, et meidän. Äkki ei oo tähtää maahan. Joo, mä katsoin. Aina mä hävin sillä. Yks vartalo. Kihiri sentään. Sune. Ampu mua oikein nopea päähän se reissukka. Joka ei oo. Ei oo Reina. Mä heitän tän vaalin tähän mennään alle. Sanokkeko jos sä haluut, että mä lasken seinään. No Toustiina! Sen perseen. Miten se rea? Mä oon just anskopaa. Mä katsoin. Mä reissin siellä ylhää. Sit mä aloin. Hyvä, että me tuppuun. Me katsottiin jo se kuulua. Kato. Tää on nähtävästi hyökkäys. Voittonen mappi. Otti näki. Mikä tää oli? 5-1-4-0. 4-0-5-1. 9-3. Se on tässä heti. Ei tappanu edes mua. Aista paska. Race this. Onks tää niitten balli vai meidän balli? Vittu niitten balli, voi saa. Oho! Spike down. One enemy remaining. Mulla on vaan niin vitu vähän healthy. Onks tää saitti? Ei oo. Siellä on Odin. Okei, joo. You just say something? Sorry, ears still ringing. Ne varmaan se toi tän! Se ois voinu vaan olla ostoa. No tää on vika rauni muutenkin. Nyt niin kyllä alkaa aika paljon rahaa. Varsinkin tuolla Ninillä. Mennäks peellä vai? Mennään vaan. Mennään vaan.
Mä oon vähän myöhässä. Welcome to my world. Someone's be careful now. Lähtiks niistä joku? Joo, oli Killjoy. Ne laittoi tänne valli. Apua! Mä en osunut siihen, se ehtinyt tarkentua se sun oppi suhteen. Se on Yellowville on reissi. Siellä ylhäällä joku. Joo, se, siellä on ylhäällä vielä jossain Viperi. Ja vittu. Mennään. Mikä vaan? No molemmat, oli molemmat vielä. Mikä vaan? Tää keijo näyttää siltä, että sillä on joku mouse acceleration pää. Voisi heittää puukon jonnekin täällä. Näistä ruusun varoja, ettei haluaa ammata selkää, kun kai katso sinne. No mitä? Nice! Miksi te otatte mitään? Sudden death. I will take back what is mine. Nonii. Nyt on, siinäpä sitten onkin kysymys, mihin me mennään. Me ollaan menty nyt joka paikkaan. Me ei pystytä enää yllättämään niitä. Tai siis sepä juuri kun niin. No mennäänkö tää midi-juttu uudelleen? Mennään vaan. Tää on kyllä semmoista. Leave no trace of them. Shadow Feathering. Support it. 4 viperi. Tosi mua pää. Se on Yellowville. Ai joo näin. Spike down B. Voi paska. One enemy remaining. Pää. Takaa tulee joku. No, se on okei joo. Ei se osaa reagoida näin. Se on vika, se tulee midistä. Se voitti se. Ei, mä en saanut Reinaa kiinni. Tämä on vitu paljon korkeampi kuin mä. Kuoli 10 kertaa Reinalle. Mulla on 13 voimaa. Eli 18. Mitä vittu? Mulla on... Kuoli Reina 7, mä tapasin 5. Sua, mutta sulla on silti